vuosina, kun harkitin tätä ammattia, niin olin yleisurheilussa hyvin vahvasti mukana ja hain liikunnanohjaajakoulutukseen ja hain fysioterapiakoulutukseen ja liikunnanohjaajaksi en päässyt ja fysioterapeutiksi pääsin, niin tietysti se päätöksen tekeminen oli helppo. Myönnän, että en siinä vaiheessa kauheasti tiennyt edes fysioterapeutin ammatista ja mitä fysioterapeutti tekee, mutta en ole pettänyt siihen valintaan, niin se oli ihan oikea valinta. Mä olin aikaisemmin tuossa kunnallisella puolella 3 vuotta töissä ja se oli varmaan vähän sekin ehkä sattumien summaa, että siihen aikaan kun mä valmistunut työtilanne oli erittäin hyvä, että töitä olisi ollut ihan missä vaan sekä yksityisellä puolella että sitten julkisella puolella palkkatyöläisenä, mutta jotenkin tämä yrittäminen tuntui kuitenkin omalta ja sitäkään päätöstä en ole katunut. Ehdottomasti asiakkaat. Että ei tätä, mä en jaksaisi varmaan tehdä mitään tutkijan työtä jossakin, vaan mä haluan tehdä töitä ihmisten kanssa ja tässä sitä saa tehdä. Että se on ilman muuta asiakastyö. Ja oikeastaan pienessä kunnossa on vaikea erikoistua. Tai voihan erikoistua, mutta sitten so what, sä teet kuitenkin kaikki, jos meinaat että töitä riittää. Että se on, ei voi kovin pientä sektoria sieltä meidän alalta ottaa, vaan täytyy tehdä vaan kaikki. Tulee asiakkaat pääsääntöisesti lääkärin lähettele, eli käykö ne lääkärissä ja lääkäri toteaa jonkun semmoisen vaivan hänellä, joka vaatii fysioterapeutin hoitoa, ohjausta, neuvontaa. Eli tietenkin hoidetaan ihan kipupotilaita ja sitten paljon myöskin neuvotaan, eli kerrotaan, että mitä itse voi tehdä, että se selkä tulee kuntoon tai olkapää tulee kuntoon tai joku paikka tulee kuntoon. Teen sekä ihan itse sen asiakkaalle jotakin fysikaalista hoitoa, sähkökipuhoitoa, manuaalista hoitoa, että sitten ohjaaja neuvon. Varmaan on tämmöinen monipuolinen liikkuminen ja liikkuminen siinä lajissa itsessä tuntuu hyvältä, että musta ei voi laittaa niin kuin eri lajia paremmuusjärjestykseen, että on kannattaa muotilajia aina tulla, että joskus pitää hölkätä, joskus pitää soutia, joskus pitää hiihtää, joskus pitää tehdä jotakin jumppaa, mutta tärkeintä, että liikkuu sillä tavalla, mikä itsessä tuntuu hyvältä. Mä oon suurin osa elämästäni asunut Paltamossa ja asuinpaikkanahan tää on todella hyvä. Ja sitten minun ja mun perheen vaatimusten mukaan hyvä. Ja myöskin yritysystävällinen sillä tavalla, tai ainakaan missään tapauksessa yrityskielteinen. Että meillä tuli uusi kunnanjohtaja ja valtuusto on paljon viime vaalien aikana uusiutunut. Ja toivottavasti sieltä tulee sitten uusia ajatuksia myös tuonne yrityspuolelle. Ja tämmöisiä ennakkoluulottomia irtiottoja, että keksittäisiin jotain uutta. Millä me saataisiin tänne Paltamoon uusia yrityksiä. Että kunta sinänsä suhtautuu kyllä varmaan, niin kuin kaikki muutkin kunnat, niin hyvin myönteisesti uusiin yrityksiin.